Eli asiat, mitkä on mennyt eteenpäin tämän valmennuksen myötä, niin ensimmäisenä olen kiinnittänyt huomiota nukkumiseen. Ja se unen laatu ja palautuminen on parantunut, niin siitä on ollut huomattava hyöty kaikessa elämässä. Ja tietysti voimatasot on tullut ylöspäin. Ja se, mikä mä ajattelen, niin mä en ole enää niin ankara itselleni en syömisen tai sen treenaamisen kanssa. Että sellainen tietynlainen terve inhimillisyys ja ymmärtäminen niin kuin itseä kohtaan niin on parantunut.